Aloitetaan kaupungin valtuuston kokous ja todetaan läsnäolijat. Joku on äänestänyt ei. No niin, Riikka on äänestänyt ei, mutta näkyy aina olevan kuitenkin paikalla. No nyt meni oikein. Eli paikalla on 51 valtuutettua. Ja poissaolosta ovat ilmoittaneet Pasi Hirvonen tilalla Matti Kekarainen, Alisa Hyytiäinen tilalla Matti Koski, Ilari van der Steen ja hänen tilallaan Susanna Blomberg, Noora Järvikangas, hänen tilallaan Päivi Leijamaa, Tommi Iivonen, hänen tilallaan Petri Pietiläinen, Karina Jäntti, hänen tilallaan Kimmo Duffa ja vielä Sami Hohti, hänen tilallaan Tarja Rantaruikka. Ja tällä joukolla siis jatkamme kokousta. Pykälä 39. Kokous todetaan lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Todettu. Sitten pöytäkirjan tarkastajat. Vuorossa Sirpa Paatero ja Petri Pekkola. Sopiiko? Ja sitten käsittelyjärjestys. Esitys hyväksytään listan mukainen käsittelyjärjestys hyväksytty. Ja sitten menemme asioihin. Eli pykälä 42, kaupungistrategian mittarit ja kaupungin hallituksen esitys asiasta kuuluu: kaupunginvaltuusto hyväksyy esityslistan liitteenä olevan ehdotuksen kaupungistrategian strategisten tavoitteiden ja poikkileikkaavien teemojen mittaristoksi, kuitenkin siten muutettuna, että mittari kriisikuntakriteerien täyttyminen muutetaan muotoon kriisikuntakriteerit. Ja vielä päättää, että vastuualueet ja toimintayksiköt valmistelevat strategisten tavoitteiden alaisille toimenpiteille lautakuntatasoiset mittarit vuosittain talousarvion valmistelun yhteydessä. Ja avaan asiasta keskustelun. Ja Antti Hyyryläinen, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, Vasemmistoliiton valtuustoryhmä esittää joitakin lisäyksiä tähän mittaristoon. Siis sinänsä nämä valitut mittarit on ihan kelvollisia, mutta meidän mielestäni valtuustotason mittaristo voi olla hieman laajempi kuin mitä pohjaesityksessä. Eli kohtaan 2 rakennamme yhteistyöllä vetovoimaista ja viihtyisää elinympäristöä esitämme uudeksi mittariksi kaupungin käyttämä rahoitus urheilun ja kulttuurin avustuksiin ja suoraan tukeen euroa per asukas. Sitten kohtaan 3 luomme kasvatuksen ja koulutuksen kautta elinvoimaa ja tulevaisuutta. Lisäys mittariksi opetustuntien määrä peruskoulun aikana. Kohtaan 4 mahdollistamme yritysten kasvu ja sijoittumisen. Siellä täydennetään mittaria, siellä siis tällä hetkellä lukee aloittaneet yritykset, mutta tähän kohtaan lisätään myös lopettaneet yritykset, eli nettomäärä yrityksistä. Sitten lisäysmittariksi samaan kohtaan yrittäjien kuntabarometri, Kotkan sijoitus. Ja kohtaan 5 parannamme työvoiman saatavuutta ja osaamista, jälleen lisäysmittariksi avoimien työpaikkojen määrä suhteessa työttömien työnhakijoiden määrään, keskiarvo. Sitten kohtaan poikkileikkaavien teemojen mittarit, kestävä kehitys, lisäysmittariksi suojeltujen luontoalueiden pinta-ala. Sitten vielä päätösesitykseen tällainen yleinen lisäys, koska on varmasti kiinnostavaa, että miten Kotka vertautuu suhteessa muihin kuntiin, ja tässä strategiatyössä on siis ollut
Kouvola, Mikkeli ja Kokkola, tällaisia verrokkikuntia, joihin tätä tietoa voitaisiin verrata, niin esitämme päätösesityksen lisäykseksi seuraavaa. Mittareita verrataan ennalta valittuihin soveltuviin verrokkikuntiin niiltä osin, kun mitattavia tietoja on saatavilla, ja tämä verrokkiaineisto raportoidaan Kotkan strategisten mittareiden seurannan yhteydessä. Kiitos. Seuraava puheenvuoro Leena Kriinari, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät läsnäolijat. Vihreiden valtuustoryhmä esittää uudeksi strategiseksi mittariksi kohtaan 2. Rakennamme yhteistyöllä vetovoimaista ja viihtyisää elinympäristöä mittariksi lähimetsien ja suojeltujen luontoalueiden pinta-ala. Ja kohtaan 3. Luomme kasvatuksen ja koulutuksen kautta elinvoimaa ja tulevaisuutta. Seuraavat mittarit: opetuksen ryhmäkokojen keskiarvo ja vaihteluväli, opettajien ja opetuksen tukihenkilöstön määrä oppilasta kohden ja työllistyminen ammatillisessa koulutuksessa. Kiitos. Seuraava puheenvuoro Mikko Almgren, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Kaupunkistrategian poikkileikkaavat teemat ovat siis tasapainoinen talous, osaava henkilöstö sekä kestävä kehitys. Ja tässä kaiken edellään tuo tasapainoinen talous, joka mahdollistaa muut asiat. Strategiset tavoitteet ja toimenpiteet tarkennetaan vastuualue- ja yksikkötason toimenpiteeksi vuosittain talousarvion laadinnan yhteydessä. Ja tässä kohtaa puhutaankin aina sitten rahasta. Strategian seurantaa varten on ehdotettu valittavaksi rajallinen määrä valtuustotasolla raportoitavia keskeisiä mittareita. Kysymys kuuluu, onko järkevää kovasti laajentaa näitä hallituksen jo hyväksymästä pohjaesityksestä. Hallituksessa näyttää olevan suuri yksimielisyys ehdotetuista mittareista. Mittareiden laajentaminen aiheuttaa myös lisätyötä muutenkin ylityöllistetyille viranhaltijoillemme. Juuri tässä vaiheessa valtuuston vaihtumisen kynnyksellä olisin kyllä ollut itse valmis hyväksymään tämän pohjaesityksen. Lopulliseen talousarviokäsittelyynkin on vielä hivenen matkaa. Toki nyt esille tulevista ehdotuksista osa on mielestäni aivan hyviä. Ainakin osa muutosehdotuksista hyväksytäänkin varmasti tänään. Mittareiden tulee jatkuvasti kehittyä. Strategian kokonaisuutta kuvaavien mittareiden lisäksi strategian toteutumista seurataan strategisten tavoitteiden alaisten toimenpiteiden osalta lautakuntatasoisilla mittareilla, jotka vastuualueet ja toimintayksiköt määrittelevät kunkin talousarvion laadinnan yhteydessä. Myös tässä kohtaa tehdään päätöksiä budjetin sallimissa rajoissa. Tärkeää on, että kaikkien mittareiden lähtö- ja tavoitetasot määritetään osana vuoden 2026 talousarvioprosessia. Strategian toteutumisen relevantti seurantaraportointi lautakunnille, kaupunginhallitukselle, valtuustolle, osavuosikatsausten tilinpäätösten yhteydessä on elinehto, kuten on tässä todettukin, toimivan kaupunkistrategian toteutumiseksi. Kiitos. Joona Mielonen, ole hyvä. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Strategia on ehkä valtuuston tärkein asiakirja ja onkin, ja yhtä tärkeä kuin se strategia on, niin on se, miten me mitataan niitä meidän itsellemme määrittämiä tavoitteita. Eli näiden mittareiden avulla meidän tarkoitus on saada tietää, että mitä kentällä tapahtuu, miten se meidän strategia on toteutunut ja mihin suuntaan me ollaan menossa. Ja nyt kun näitä strategian mittareita, joita pohjassa esitetään, katsoo, niin ehkä se isoin huomio itsellä oli, kun ekaa kertaa niitä katsoin, että ne on pääsääntöisesti tällaisia määrällisiä mittareita. Laatu tai vertailu verrokkeihin ei näissä ole huomioitu. Ja ehkä se kysymys onkin, että mitä meille esimerkiksi kertoo se, että me mitataan kulttuuri- ja urheilutapahtumien määrää. Että onko 100 keskivertoista kulttuuritapahtumaa jotenkin hyvä ja tavoiteltava asia vai 50 superhyvää ja ihmisiä tavoittavaa kulttuuritapahtumaa. Eli jos me jotain mitataan, niin meidän pitäisi myös saada siitä jotain olennaista tietoa, mihin suuntaan tätä kaupunkia viedään, ja sen takia me ehdottomasti tarvitaan tänne jonkinnäköistä vertailua
muihin verrokkikuntiin nähden esimerkiksi, tai laatuun mittaavia arvoja, niin kuin ollaan täällä esittämässä. Ja tästä syystä minä kannatan Antti Hyyryläisen tekemää esitystä. Anne Heikkilä, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut mahdolliset kuulijat. Kuten edustaja Almgren tuossa omassa puheenvuorossaan mainitsi, niin kaupunginhallituksella oli aika lailla yksimielinen mielipide näistä meidän strategisista mittareista. Ne on, niin kuin tuossa Joona Mielonen sanoi, että on aika lailla määrällisiä, mutta vastaavat niihin strategisiin tavoitteisiin aika hyvin. Siksi haluaisinkin, että nyt kun meille luodaan sinne lautakuntiin niitä mittareita, niin toivoisin, että sinne nimenomaan sitten keskityttäisiin laatimaan niitä määrällisiä mittareita. Ihan niin kuin tuonne opetuksen ja kasvatuksen ja koulutuksen lautakuntaankin on hyvä saada sellaisia laadullisia mittareita, jotka sitten kertoo siitä meidän opetuksen tasosta. Mutta niin kuin itse olen sitä mieltä, että kaupunginhallituksen esitys tässä kohtaa niin on hyvä. Kiitos. Pekka Posti, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ensinnäkin kaupunginhallituksen esitys on minusta hyvä. Sitä on mietitty ja sitä on mietitty oikeaan aikaan. Mun mielestä lautakuntatason strateginen työ, niin siellä nämä huomiot pitäisi tehdä. Ja tässä vaiheessa, kun käydään nyt sitten laittamaan uusia mittareita, niin tuntuu jollain tavalla ehkä vähän tyhmältä, että sitten besserwisserit on nyt liikkeellä, että tämmöistä ja tämmöistä mittaria pitäisi saada. Mitä tulee esimerkiksi opetuspuolen kaikkiin tuntiin, mitä on 9 vuoden aikana Kotka tarjonnut, niin väittäisin vaan, että se ei loppujen lopuksi hirveän paljon kerro. Se kertoo jotain tietysti, verokkikuntien määrä voidaan verrata, että onko Kotka missä, niin kun, jos verrataan muita kaupunkeja, mutta todellista tietoa se ei kyllä kerro. Jos me haluttaisiin jotain siitä opetuksesta ja miten me huomioidaan niitä lapsia ja miten me kannustetaan niitä eteenpäin, niin silloin me puhutaan opetuksen tuntikertoimesta. Silloin me päästään siihen, sanotaan niin kuin kovaan ytimeen. Mutta sen mittaaminen niin ei ole lautakuntataso nyt niin kuin huomioinut, mutta en lähde sitä mitään muuttamaankaan. Mun mielestä tämä on hyvä tämä pohjaesitys ja henkilökohtaisesti varmasti aika monen demarin mielestä, niin näin kannattaa mennä eteenpäin. Kiitos. Joona Mielosella repliikkipuheenvuoro. Joo, minä haluan vain replikoida sitä, kun Pekka sanoi, että ollaan esittämässä nyt jotain uusia mittareita. Eihän me mitään uusia mittareita, kun me tänään päätetään näistä mittareista, mitä me halutaan valtuustonkaan mitata tulevaisuudessa. Että se on mun mielestä aika huono argumentti. Nyt päätetään, nämä ei ole mitään uusia. Kyllä minä sanon, että minä valtuutettuna ihan mielellään, minä niin kuin valtuutetun näkökulmasta kannatan näitä, että me pystyttäisiin oikeasti sanomaan, että jos täällä lukee, että annetaanko me riittävästi resursseja vaikka opetukseen, ja täällä lukee näin, että väestökoulutusasteen mukaan. Ja sitten me seurataan sitä väestökoulutusasteen mukaan. Jos se menee suuntaan tai toiseen, niin mitä se ihan oikeasti kertoo, että miten siellä kentällä pitäisi asioita resurssoida? Ei mitenkään. Seuraava puheenvuoro. Jouko Rauhala, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kaupunkistrategia, sen painopisteet ja tavoitteet ja toimenpiteet muodostaa lähtökohdan vastuualueille, toimintayksiköille ja meidän konserniyhtiöille. Ja tässä on nyt iso, ei nyt ehkä vaara, mutta mahdollisuus. Tässä menee niin kuin strategia ja sitten tuollaisten operatiivisten tason asioiden mittaaminen iloisesti sekaisin. Strategiaa pitää mitata strategiatason mittareilla ja sitten niin kuin tässä esittelytekstissä hyvin sanottiin, niin sitten siellä lautakuntatasolla sitten niitä alemman tason, sanotaan nyt sitten operatiivisen tason asioita. Näiden mittareiden tulisi lisäksi olla sellaisia, että ne olisi sitten joka vuosi niin kuin käytettävissä, ja jos nyt kuulin tai ymmärsin oikein, tai ainakin olen lukenut niitä esityksiä, mitkä aikaisemmin tuli, niin ainakaan esimerkiksi yrittäjien kuntabarometri ei taida
olla vuosittain käytössä. Sitten mä kyllä yhdyn paitsi Almgrenin ja Heikkilä, niin myöskin valtuutettu Postin sanomaan siitä ja paheksun hivenen sitä, että tässä niin kuin ihan kalkkiviivoilla tullaan sitten tällaisissa tärkeissä asioissa esittämään, kun se on ainakin, vaikka me täällä valtuustossa sen päätämmekin, niin kuin Mielonen sanoi, niin se on kuitenkin meidän hyvien yhdessä sovittujen tapojen mukaista, että näistä hyvissä ajoin päästään keskustelemaan. Me luotetaan hyvään virkavalmisteluun ja kaupunginhallituksen harkintaan, ja emme ole kokoomus RKP-ryhmässä lähdössä näitä muutoksia tukemaan. Kiitos. Antti Höyryläinen. Niin, kiitos puheenjohtaja. Vähän kummeksun tätä nyt kovasti kriittistä asennetta siihen, että meko voisi täällä esittää ja muuttaa. Että pohjaesitys on tullut näistä mittareista viime kaupunginhallitukseen, ja tämän viime kaupunginhallituksen pohjaesitystä käsittelemme täällä valtuustossa, jossa me päätämme siitä, että minkälaisen esityksen teemme näistä mittareista. Et ei tämä nyt missään kalkkiviivoilla, vaan ihan niin kuin siinä juoksuradalla, miten normaalistikin edetään asioissa, että tämähän on ihan normaali päätöksentekokäytäntö näin. Sitten se on ihan totta, että valtaosahan niistä tällä hetkelläkin kaupunkistrategian mittareista on siellä lautakuntatasolla, ja tilinpäätös- ja talousarviokirjoista voimme nähdä ja valtavan määrän niitä mittareita, mitä itse asiassa mitataan siellä lautakuntatasolla, ja jokainen valtuutettu toki voi ne lukea, ja toivon mukaan lukeekin ja seuraa sieltä. Minä olen ainakin ymmärtänyt, korjatkaa jos olen väärässä, että tässä on haluttu näihin valtuustotason mittareihin ikään kuin, että nämä mittarit nostetaan nyt sille paraatipaikalle, mikä saa ehkä vähän suuremman huomion ja otetaan niin kuin ensimmäisenä mittareina näkyville valtuutetuille. Totta kai me kaikki voidaan mitata, ja näitäkin asioita, mitä me esitämme, plus mitä siellä pohjausesityksessä on, mitataan tällä hetkelläkin siellä lautakuntatasolla. Mutta tämä on vaan nyt, me tehdään se valinta, että mitkä mittarit me halutaan ikään kuin nostaa sille paraatipaikalle tämän kaupunkistrategian mittaamiseksi meidän niin kuin valtuuston näkökulmasta. Kiitos. Sami Virtanen, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Elokuussa 2019 aloittaessani kaupunginhallituksen puheenjohtajana niin ensimmäisenä kävin tuon Kiisken Ritva-juttusilla ja nimenomaan puhuttiin näistä mittareista ja meidän strategian mittaamisesta ja ylipäätään tästä tietojohtamisesta tästä kaupungissa. Ja Ritva kertoi minulle silloin, että meillä oli tässä kaupungissa, oliko 223 erilaista mittaria. 223 erilaista mittaria. Me tarvitaan tänne 10 ihmisen armeija pitämään huolen siitä, että me saamme jokaisen mittarin tuottamaan meille sitä tietoa, saamme kerättyä niitä mittareita. Siinä mielessä mä olen iloinen tästä muutoksesta, mitä ihan tässä niin kuin tämän uuden strategian myötä tähän mittaamiseen liittyen on lähdetty entistä näkyvämmin tuomaan esiin. Eli kaupunginvaltuusto päättää strategiasta, kaupunginvaltuusto päättää sen strategian toteutumisen mittaamisesta. Strategiaa toteutetaan lautakunnissa, lautakuntien kautta, toimialueiden, palvelupisteiden, palvelualueiden kautta toteutetaan strategiaa. Silloin niiden tarkempien mittareiden tulee olla siellä lautakuntatasolla. Ja me valtuutetut kyllä saamme halutessamme varsin yksinkertaisella ja helpolla tavalla tietää, mitä asioita mitataan ja mitä ne mittarit kertoo sillä lautakuntatasolla, kun ne on osana meidän talousarvion valmistelua, ne on osana meidän tilinpäätösasiakirjaa. Pidetään yksinkertaisena nämä mittarit, mitkä on tänne valtuuston nähden sitovia ja valtuuston omia mittareita. Yksittäisten mittareiden tuominen valtuustotasolle, jotka itse asiassa kuvaa vain jotain, on ikään kuin tunnuslukumainen mittari, niin se ei kyllä meille paljon kerro siitä, miten me olemme kaupungin valtuustona onnistuneet niissä meidän tekemissämme strategisissa päätöksissä. Pidetään ne tarkemmat ja tiukemmat ja tunnuslukuomaiset mittarit siellä lautakuntatasolla, niin sillä tavalla mä uskon, että me päästään ihan oikeasti siihen parhaaseen lopputulokseen. Sitten Samuli Sepakov, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, perussuomalaiset kannattaa ryhmänä
pohjaa. Ja ihan niin kuin kaupunginhallituksen puheenjohtaja valtuutettu Virtanen tässä lausui pitkästi, niin vaikka meillä olisi 1 000 000 mittaria, niin ei tämä tilanne muutu yhtään miksikään. Eli tarvitaan lisää virkamiehiä tätä hommaa pyörittämään, eli pohjan mukaan. Kiitos. Sitten Riikka Kinnunen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kannatan Leena Kriinarin sekä vasemmiston tekemiä ehdotuksia mittariin. Kiitos. Joona Mielonen, ole hyvä. Joo, puheenjohtaja. Ehkä vaan ihan tähän lopuksi. Ihan selkeästi on vähän erilaisia näkemyksiä tästä mittareista ja mitä tänne valtuustolle tulisi kuulua. Mutta haluan vähän opponoida ajatusta, että meillä on jo todella paljon mittareita ja ne tehdään siellä lautakunnissa. Koska tavallaan nyt kun katsoo näitä mittareita, mitä me ollaan täällä hyväksymässä, jotka mun mielestä on kyllä niin kuin suurimmat osat se täysin turhia, jotka ei kerro meille yhtään mitään. Ja sitten samalla periaatteella me voitaisiin ajatella niin, että me ei tarvita tänne mitään mittareita, kun meillä on siellä lautakunnissa joka tapauksessa ne mittarit, niin käykää sieltä kyselemässä. Ja mun mielestä on tälleen valtuutetun näkökulmasta aika erikoinen ajattelutapa. Niin haluan ihan oikeasti, olisi kiva kuulla, että joku mulle esimerkiksi kertoo sen, että mitä tietoa me saadaan siitä, että kuinka paljon on aloittaneet yrittäjiä tai yrityksiä valtuuston. Jos ei meillä ole siinä rinnalla se, että kuinka paljon on samaan aikaan lopettanut yrityksiä. Tai että väestökoulutusasteen mukaan. Mitä me tehdään sillä tiedolla täällä valtuustossa? Tuleeko sieltä nyt joku tieto sitten, että oho, ja nyt me muutetaan sitten valtuustona meidän niin strategista toimintaa? Toivottavasti joku pystyy vastaamaan tähän, koska minä en ymmärrä. Avoimen sektorin työpaikat. Mitä se meille kertoo? Ja miten me voidaan siihen vaikuttaa? Samuli Sipakov, lyhyt repliikki, ole hyvä. Joo, kiitos ja repliikkinä tuohon vasemmiston Mieloselle, että mitä me tehdään täällä koko valtuustolla. Kiitos. Sitten Leena Kriinari, ole hyvä. Kiitos. Jos meillä on strategisena tavoitteena se, että me luodaan kasvatuksen ja koulutuksen kautta elinvoimaa ja tulevaisuutta, ja sitten täällä mittareissa, jotka tulee valtuustolle, on 2 tällaista hyvin ulkokohtaista mittaria, niin kyllä mun mielestäni se, että me mietitään opetuksen ryhmäkokoa ja näiden ryhmäkokojen vaihteluväliä ja opettajien määrää ja opetuksen tukihenkilöstön määrää, niin ne ei kyllä kauhean paljon työllistä, koska eiköhän ne aika suoraan saa nämä tiedot noista ihan selkeästä rekistereistä. Ja sitten ammatillisesta koulutuksesta työllistyminen on mun mielestäni niin kuin ihan semmoinen ensiarvoisen tärkeä asia Kotkassa tällä hetkellä, koska keskiasteen koulutusta ollaan pahasti nyt ajettu alas tässä viime aikoina. Sami Virtanen, ole hyvä. Teena väestön tai koulutusasteen kohottaminen tässä kaupungissa on meidän strateginen tavoite. Tästä meillä vissiin on kaikilla ollut aika lailla yksimielinen näkemys. Niin eikö silloin sitä voida mitata sillä, että katsotaan ja seurataan, että minkälainen on meidän väestön koulutusaste, minkälaisia muutoksia tapahtuu meidän koulutusasteessa, meidän väestötasolla. Mun mielestä se kertoo juuri sitä, mihin me olemme asettaneet tavoitteita. Aloittaneet yritykset. Elinvoimaisessa kunnassa aloittaa yrityksiä säännöllisesti, paljon. Elinvoimattomassa kunnassa ei tapahdu kehitystä, että yrityksiä aloittaa. Jos me mittaamme sitä, että millä tavalla meidän tähän kaupunkiin syntyy yrityksiä, niin silloin me mittaamme myös tämän kaupungin elinvoimaa mun käsityksen mukaan. Eli kyllä näillä oikeasti on niin kuin muutakin kuin vain höpö-höpö-arvo näillä mittareilla täällä. Mutta koska tässä on nyt lähdetty arvottamaan näitä tähän valittuja mittareita, niin mun mielestä ylivoimaisesti tärkein mittari on tämä HYTE-kerroin. Koska sillä ihan oikeasti niin se mittaa hyvin laajasti niin kuin useamman toimialueen, useamman vastuualueen tekemisiä. Sen takia niin nostan sen tässä ihan kärkeen. Kim Saaras, ole hyvä.
Kiitos puheenjohtaja. En nyt malttanut olla ottamatta puheenvuoroa, koska se saattaa olla ehkä viimeinen puheenvuoroni tässä valtuustossa tai ylipäätään kaupunginvaltuustossa. Ollut ilo seurata tätäkin keskustelua. Olen vähän kaikkien kanssa samaa mieltä, jotakin kanssa myös eri mieltä. Hyyryläiselle se, että joo, siis jos tämä oli edellisessä kaupunginhallituksessa, niin totta kai tämä on ensimmäinen paikka, missä siitä voi keskustella valtuustossa, se on ihan totta, mutta selkeästi se on liian nopea aikataulu nyt sitten ainakin joidenkin mielestä käydä tässä niin kuin repimään sitä auki tai muuttamaan. Sitten myös se, että sitä mitataan, niin sitä saadaan omalla alalla, puhutaan enemmänkin datasta ja analytiikasta, ja olen siinä mielessä samaa mieltä jotenkin aikaisemmin puhujien kanssa, että ehkä ne lautakunnat olisi lähempänä sitä, että mitä kannattaa mitata, mutta koska tässä kaupungissa myös konsulttejakin käyttää joskus, niin en tiedä, olisiko sitten ensi vuotta varten uudella aloittavalla valtuustolla vaikka joku paikka pitää joku seminaariaiheesta ja käydä läpi näitä ennakkoon, että ei tässä nyt hirveästi mene niin kuin aikaa ja tupakkia hukkaan, jos nyt mennään näillä ja sitten seuraavan kerran niin kuin tehdään hyvää pohjatyötä jo vaikka niin kuin ensi vuoden syksyllä tai milloin seuraavan kerran halutaankaan päivittää, niin puolta vuotta aikaisemmin jo, jotta sitten ei olla niin kuin tavallaan liian nopeasti liikkeellä, kun kaupunginhallituksesta tulee valtuustoon jotakin. Ei muuta, kiitoksia. Juha Eerola, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ihan kuten valtuutettu Soares tuossa edellä, niin olen kaikkien kanssa samaa mieltä, paitsi niiden kanssa, joiden kanssa olen eri mieltä. Tämä varmaan olisi ihan hyvä, tämä valtuutettu Hyyryläisen ajatus siitä, että niin mitattaisiin myös sitä, että kuinka paljon yrityksiä lopettajana ja muutkin, mitä siellä tulee. Mutta me ennen kaikkea kritisoin ja ihmettelen tätä niin toimintatapaa. Totta kai valtuusto tässä, myöhän nyt tämä päätös tehdään, mutta että kun mä katson tätä listaa, niin Vasemmistoliitolla on edustus myös kaupunginhallituksessa. Ja sitten kun katson, niin se päätös on ollut siellä yksimielinen, mitä siellä on esitetty, mikä on sitten tänne tuotu, niin miksi nyt sitten tässä lähteä tekemään sitten uutta esitystä? Miksi näitä hyviä ajatuksia olisi voinut tuoda jo siellä kaupunginhallituksessa? Että puuttumatta nyt itse edes tähän asiaan, mutta että yleensä kummaksun sen tyyppistä toimintatapaa, että asia, mitä ollaan oltu jo itse tekemässä aiemmin ja valmistelemassa ja päättämässä, ja sitten tuodaan tähän valtuustoon, missä ikään kuin on pureskeltuna jo se asia, niin sitten vielä aletaan täällä tekemään siihen muutosesityksiä, ja tunnustan samalla sen, että vuosien varrella myös meidänkin joukko on tähän samaan syyllistynyt, mutta että tämän tyyppisestä toimintatavasta olisi minun mielestä ainakin niin kuin hyvä pyrkiä pääsemään jo eroon. Kiitos. Mika Nikkinen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Haluan muistuttaa, että näitä strategisia mittaria on myös tulossa tarkastuslautakunnan arviointikertomuksia, ja ne on erikseen sieltä laitettu liitteenä, ja sitten niissä on liikennevalomallit, niin sieltä pystyy myös hyvin seuraamaan näitä. Kiitos. Antti Hyyryläinen, ole hyvä. No kiitos puheenjohtaja. Vielä kun valtuutettu Eerola kysyi suoraan, että miksei ole aikaisemmin, niin no, sanon nyt lyhyesti tämän taustan, että aiemmin keväällä päätettiin tässä kaupungissa tästä uudesta strategiasta. Ja silloin, jotta saatiin se päätös tehtyä, niin siitä jätettiin ne mittarit pois, koska ne ei ollut vielä valmiiksi mietitty eikä ajateltu, että mitkä ne mittarit on. Ja sanottiin, että myöhemmin lisätään ne mittarit. Tämä myöhempi lisäys tuli pohjaesityksenä viime kaupunginhallitukseen niistä mittareista, jossa kaupunginhallituksessa todettiin minun mielestäni aika yhteisymmärryksessä, että tämä on valtuustotason päätös ja valtuusto tästä päättää ja kaupunginhallitus ei lähde sotkemaan ja muuttamaan niitä mittareita, vaan se on valtuuston ja valtuustoryhmien tehtävä. Valtuustoryhmiä yritettiin saada kasaan tässä menneellä viikolla, mutta kaikkien kiireiden vuoksi valtuustoryhmän kokous peruuntui, jonka jälkeen lähetin sähköpostilla keskusteltavaksi nämä meidän muutosesitykset. Ihmettelen, että mikä tässä nyt on mennyt pieleen ja missä ihmeen vaiheessa näitä olisi sitten pitänyt esittää. Kun aikaisemmin on sanottu, että emme käsittele nyt mittareita, älkää puuttuko mittareihin, kun nyt vaan hyväksymme kaupunkistrategian. Ja kun nämä mittarit tuodaan hallitukseen, hallitus toteaa, että tämä on valtuuston päätös, ja me teemme normaalissa aikataulussa ne muutosesitykset, niin sitten ollaan, että tullaan kalkkiviivoilla jotenkin mittareiden kanssa. En ymmärrä. Kiitos. No niin, ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten täällä on nyt Vasemmistoliiton
ehdotukset muutokseksi ja vihreiden ehdotukset muutokseksi. Ja ehdotan näin, että käsittelemme ensin tämän vasemmistoliiton muutosehdotukset ja sen jälkeen vihreiden muutosehdotukset. Sopiiko valtuustolle? Sopinee. Ja sitten nämä kohdat, niin käymme kohta kohdalta läpi vasemmistoliiton ehdotukset ja jos on tarvis, niin äänestämme. Eli siellä on vasemmistoliiton ehdotus kohtaan 2. Rakennamme yhteistyöllä vetovoimaista ja viihtyisää elinympäristöä. Lisäysmittariksi kaupungin käyttämä rahoitus urheilun ja kulttuurin avustuksiin ja suoraan tukiin euroa per asukas. Onko valtuusto yksimielinen jotenkin asiasta? Ei ole, joten äänestämme. Pohjaesitys on jaa ja vasemmistoliiton ehdotus on ei. Pohja on jaa ja vasemmistoliiton ei. No niin, siellä on 51 äänestäneitä. Pohja on 42 ja ei 9, joten kaupunginhallituksen esitys tulee tässä kohdin hyväksytyksi. Anteeksi. Saadaanko me teknisesti toimimaan? Katsotaan tekniikka vielä. Sitten jatketaan, kun tekniikka pelittää. Joudutaan tekemään vähän käsityötä. Tulostus ei toimi, mutta kaikessa rauhassa saamme tämän asian läpi viedyksi. Sitten voimme mennä eteenpäin kohtaan 3, jossa luomme kasvatuksen ja koulutuksen kautta elinvoimaa ja tulevaisuutta. Siihen vasemmistoliitto esittää mittariksi opetustuntien määrä peruskoulun aikana. Ja jälleen pohja on jaa ja vasemmistoliiton ehdotus ei. Pyydän äänestämään. Ei vielä, hetki. Älkää vielä äänestäkö. No nyt voi äänestää, olkaa hyvä. Näin äänestäneitä 51. Kaupunginhallituksen esityksen puolesta 42 ja vasemmistoliiton ehdotuksen puolesta 9, joten kaupunginhallituksen esitys tulee tässä kohdin hyväksytyksi. Ja teemme taas käsitöitä. Teemme taas hetken käsitöitä ja sitten jatkamme.
No niin, sitten voidaan jatkaa. Siellä on seuraava kohtaan 4, joka kuuluu mahdollistamme yritysten kasvun ja sijoittumisen. Otetaan ensin tämä täydennys mittareihin. Aloittaneet yritykset lisätään myös lopettaneet yritykset. Ja jälleen kaupunginhallituksen esitys jaa ja vasemmistoliiton esitys ei. Voidaan äänestää. Ja äänestäneitä 51, kaupunginhallituksen esityksen puolesta 39, ei 12. Tässä kohdin siis tulee kaupunginhallituksen esitys hyväksytyksi. Voidaanko mennä eteenpäin vai? Ei, me tehdään käsitöitä. Okei, tehdään käsitöitä taas hetki. Jatkamme. Eli siis olemme edelleen kohdassa 4, mahdollistamme yritysten kasvun ja sijoittumisen. Vasemmistoliitto esittää lisäyksen mittariksikin yrittäjien kuntabarometri Kotkan sijoitus. Ja kaupunginhallituksen esitys jälleen sitten jaa ja vasemmistoliiton ei. Voidaan äänestää. Ja siellä on äänestäneitä 51, kaupunginhallitus 43 ja vasemmistoliiton ehdotus 8, joten kaupunginhallituksen esitys tulee tässä kohdin hyväksytyksi. Sitten tehdään käsitöitä. Hetki vaan. Ja sitten jatkamme. Kohta 5. Parannamme työvoiman saatavuutta ja osaamista. Lisäysehdotusmittariksi avoimien työpaikkojen määrä suhteessa työttömien työnhakijoiden määrään keskiarvo. Ja jälleen kaupunginhallituksen esitys jaa ja vasemmistoliiton muutosehdotus ei. Voidaan äänestää.
Ja siellä on 51 äänestänyttä kyllä, eli kaupunginhallituksen esityksen mukaan 41 ja ei äänestäneitä 10. Kaupunginhallituksen esitys tulee tässä kohdin hyväksytyksi. Ja sitten jatkamme kohtaan poikkileikkaavien teemojen mittarit, kestävä kehitys, ja siellä on lisäysmittariksi suojeltujen luontoalueiden pinta-ala. Ja edelleen kaupunginhallituksen esitys jaa, vasemmistoliiton ei. Voidaan äänestää. ...51 äänestänyttä, kaupunginhallituksen esitys 44, vasemmistoliiton ei, eli kaupunginhallituksen esitys tulee hyväksytyksi tässä kohdassa. Ja taas vähän tarkistellaan. Ja sitten täällä oli viimeinen vasemmistoliiton, eli strategian mittareiden yhteen mittariston. Siihen liitetään tämmöinen lause, jossa lukee: mittareita verrataan ennalta valittuihin soveltuviin verrokkokuntiin niiltä osin, kun mittaavia tietoja on saatavilla, ja tämä verrokkiaineisto raportoidaan Kotkan strategisten mittareiden seurannan yhteydessä. Eli jos haluaa, että tämä tulee lisätyksi tänne strategiaan mittariston teksteihin, niin äänestää ei. Ja jos taas hyväksyy kaupunginhallituksen esityksen, niin äänestämme jaa. Olkaa hyvä ja äänestetään. Ja äänestäneitä 51, kaupunginhallituksen esityksen puolesta 41, ei 10. Kaupunginhallituksen esitys tulee tässä kohdin hyväksytyksi. Ja sitten teemme hetken käsitöitä ja sitten jatkamme näillä vihreiden muutosesityksillä, joita myös on kannatettu. Sitten jatkamme näillä vihreiden esityksillä ja sama systeemi. Eli kohtaan 2 rakennamme yhteistyöllä vetovoimaista ja viihtyisää elinympäristöä.
Vihreät esittävät lähimetsien ja suojeltujen luontoalueiden pinta-ala. Kaupunginhallituksen esitys jaa ja vihreiden ei. Voidaan äänestää. Ja siellä on 51 äänestänyttä, kaupunginhallituksen esitys 44 ja vihreiden 7, eli kaupunginhallituksen esitys tulee tässä kohdin hyväksytyksi. Ja sitten jatkamme vihreiden muutosesityksiä. Ja kohta 3 luomme kasvatuksen ja koulutuksen kautta elinvoimaa ja tulevaisuutta. Ensimmäinen muutosehdotus siellä kuului lisäys opetuksen ryhmäkokojen keskiarvo ja vaihteluväli. Ja kaupunginhallituksen esitys jaa, vihreiden ei. Voidaan äänestää. Ja siellä on 51 äänestänyttä, kaupunginhallitus 42 ja vihreiden esitys 9, eli kaupunginhallituksen esitys tulee tässä kohdin päätökseksi. Ja jatketaan, eli sama kohta 3, luomme kasvatuksen ja koulutuksen kautta elinvoimaa ja tulevaisuutta. Vihreät esittävät sinne opettajien ja opetuksen tukihenkilöstön määrä oppilasta kohden. Ja jälleen kaupunginhallituksen esitys jaa, vihreiden ei. Voidaan. – 51 äänestänyttä, kaupunginhallituksen esitys 41, ei 10, joten kaupunginhallituksen esitys tulee tässä kohdin päätökseksi. Ja vielä vähän käsitöitä ja sitten mennään viimeiseen kohtaan. Ja sitten viimeinen kohta, jälleen tämä kohta 3, luomme kasvatuksen ja koulutuksen kautta elinvoimaa ja tulevaisuutta. Ja siellä vihreät esittävät lisäyksen työllistyminen ammatillisesta koulutuksesta. Kaupunginhallituksen esitys jaa ja vihreiden esitys ei. Ja voidaan äänestää.
Äänestänyttä 51, kaupunginhallituksen esitys 41, ei 10. Kaupunginhallituksen esitys tulee tässä kohtaa myös päätökseksi. Sanokaa, kun voidaan. No niin, keskustelu sinällään on asiasta loppunut ja päätökset tehty. Rohkenen antaa kuitenkin puheenvuoron Leena Kriinarille. Täällä on repliikkipuheenvuoro. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, se on ihan väärä lyönti. Se oli väärä hälytys. Entä Antti Hyyryläinen? Kiitos puheenjohtaja. Kysyn vaan, että onko mahdollista liittää viimeisen lisäysistyksemme kaltainen valtuustotoive pöytäkirjaan toivomuksena. Siis tämä mittareita verrataan ennalta valittuihin soveltuviin verrokkikuntiin niiltä osin, kun mitattavia tietoja on saatavilla ja tämä verrokkiaineisto raportoidaan Kotkan strategisten mittareiden seurannan yhteydessä. Valtuustotoivomuksena. Niin, no mä kysynkin. Onko mahdollista? Tarkoititko Antti tätä mittareita verrataan ennalta valittuihin? Joo, kyllä. Niin, eli sen toiveen. Valtuustotoivomuksena pöytäkirjaan liitetään. Eiköhän valtuusto hyväksy, että tämä toive voidaan lisätä pöytäkirjaan. Olkaa hyvä. Joo. Näin. Anteeksi. Samilla on vielä puheenvuoro. Ole hyvä. Ei ole. No niin, näähän temppuilee mukavasti. Mutta siis, jos olen oikein ymmärtänyt, niin äänestyksistä huolimatta niin tämä kaupunginhallituksen esitys tässä pykälässä 42 on meidän valtuuston päätös. Eli pykälä 42 on loppuun käsitelty. Ja sitten siirrymme pykälään 43. Kaupungin rakennelautakunnan teknisten palveluiden talousarvioon muutos. Ja siellä on esitys. Kaupungin valtuusto hyväksyy teknisten palveluiden talousarvioiden muutoksen 1.5.2025 alkaen kaupunkirakennelautakunnan esityksen mukaisesti. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee tässä kohdin päätökseksi. Sitten siirrytään pykälään 44. Kaupunginhallituksen alaisten toimintojen käyttötalouden ja investointien talousarvion 2025 muutos, pysäköinnin valvonta. Ja esitys kuuluu:
Kaupunginvaltuusto hyväksyy esitetyt talousarvion muutokset kaupunginhallituksen alaisen toiminnan käyttötalouteen ja investoinneille heikentäen kaupunginhallituksen sitovaa toimintakatetta 33 931 eurolla ja vähentäen investointien osuutta 50 000 eurolla ja siirtäen investoinnin ja käyttötalouden muutokset kaupungin rakennelautakunnalle. Avaan asiasta keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 44 päätökseksi. Ja sitten jatkamme. Pykälä 45. Kaavoituskatsaus 2024 ja kaavoitusohjelma 25-26. Ja siellä on lyhyt kaupunginhallituksen esitys. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaavoituskatsauksen 2024 ja kaavoitusohjelman 2025-2026. Avaan asiasta keskustelun. Jari Elo, ole hyvä. Silloin kun on positiivisen palautteen aika, niin se tulee. Kiitos kaupunkisuunnittelulle erittäin selkeästä kaavoituskatsauksesta ja ohjelmasta. On hyvin luettavissa. Kiitos. Niina Brask. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ja kyllä vähän samantyyppinen on asia. Ensinnäkin tämä noudattelee meidän kaupunkistrategian linjauksia hyvin ja tämä on nykyaikaisesti tehty. Tätä kuka tahansa kadun tallaaja pystyy tutustumaan meidän nykyisiin kaavoihin ja tuleviin kaavoihin. Tämä on hyvin tulevaisuuteen katsova ja nykyaikainen kaikin puolin. Tätä oli ilo katsella, jotenka yhdyn myös näihin kiitoksiin. Kiitos paljon. Pia Hurtta, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät kanssavaltuutetut. Kaavoituskatsaus, kuten tässä todettiin, niin ansaitsee kiitokset. Tehdään vuosittain ja olemme ottaneet tavaksi tuoda sen tänne valtuustoon. Aikaisemmin se ei tänne tullut, mutta antaa erittäin hyvän kokonaiskuvan siitä, mitä kaavoitus- ja kehittämiskohteita meillä on meneillään ja mitä meillä on tulossa aina kyseisenä vuonna. Ja suosittelen, että jokaisen valtuutetun kannattaa tätä aina muistin virkistämiseksi käydä tuolta kaupungin sivuilta katsomassa. Ja kiitokset toki kuuluu meidän kaupunkisuunnittelun henkilöstölle. Kiitokset. Sami Virtanen, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Minä välitän kiitoksia, koska meillä oli viime viikolla kaupungin ja ELY-keskuksen vuosittainen kehityskeskustelu ja siellä ELY-keskuksen puolelta edustaja erityisesti erikseen halusi nostaa tämän esiin. Hän työkseen seuraa ja on seurannut kymmeniä vuosia, tai nyt ehkä saatoi vähän liioitella, mutta joka tapauksessa aktiivisesti seuraa työkseen näitä erilaisia kaavoituskatsauksia ja antoi kyllä poikkeuksellisen hyvää palautetta Kotkan kaupungille tässä asiassa. Petri Pekkola, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tämä on tosiaan teknisesti oikein hyvin ja kauniisti toteutettu asia. Yksi juttu kuitenkin pistää silmään, että Hovinsaaresta en löytänyt oikein mitään mainintaa. Siinä on päätetty jo uusi päiväkoti rakentaa, siellä on päätetty purkaa yksi ympäristötalo just ihan näinä näppäimillä ja vielä mietitään siltaa sieltä Hovinsaarelta tänne kantakaupunkiin. Että toivotaan, että ette unohda näitäkään kaupungin osia. Kiitos. Ei muita pyydettyjä. Ei olekaan, Petri, tämä näkyy vähän jälkijättöisesti. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 45 päätökseksi. Ja sitten siirrytään pykälään 46. Asunnottomuusohjelma 2023-2027, etenemisen seuranta 2024. Ja siellä on esitys. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi Kotkan kaupungin asunnottomuusohjelman 2023-2027 ensimmäisen seurannan. Ja siitä avaan keskustelun ja Päivi Pirtilä, ole hyvä.
Kiitoksia puheenjohtaja ja muut kanssa valtuutetut. Kiitoksia, että on perustettu tällainen nopea asuttamisen moniammatillinen työryhmä. Tulee tarpeeseen, tekevät valtavan hienoa työtä, tiedän. Se, mikä kiinnitti huomioon, on se, että ainoastaan mittari, mikä heillä on sitten täällä, tai tämän isomman työryhmän mittari on kuin häätötilasto. Eli minusta on vähän ikävämpi mittari, että varmaan esimerkiksi, että kuinka paljon asuntoja on pystytty saamaan heille, näille asunnottomille. Ja sitten mikä minua kävi vähän mietityttää, täällä esittelytekstissä lukee, että vuoden 2025 osalta hakemus on myöhästynyt järjestelmävirheen vuoksi. Eli onko tämä ollut valtakunnallinen järjestelmävirhe vai Kotkan kaupungin järjestelmävirhe, jotta ei ole sitten saatu ARAlta rahaa. Ja sitten täällä on, että kumminkin asumisneuvonnan työn rahoitus on pystytty turvaamaan muulla tavalla, mutta ei ole avattu, että mistä momentilta se raha nyt sitten tulee, kun ei tule ARAlta, mistä se piti tulla. Kiitoksia. Seuraava puheenvuoro Niina Brask, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tämä on ehkä tämmöinen vähän enemmän yleispuheenvuoro vaan tästä asiasta. Puhutaan yleisesti asunnottomuudesta aika usein kriittiseen sävyyn ja mielikuvissa myös muodostetaan mielikuvia. Usein ajattelemme, että kyseessä on vain huono-osaisuus tai huono elämänhallinta tai asioiden yltiöpäinen kasautuminen syystä tai toisesta. Jotenkin ajatus, pahoittelet, veneen alla nukkuvasta ihmisestä hiipii useimmiten mieleen, tai alkoholisoituneesta miehestä, joka nukkuu rappukäytävässä. Asunnottomuus ilmiönä on kuitenkin monimuotoistunut ja käsitys asunnottomuudesta muuttuu yhteiskunnan muuttuessa. Ja tätä asiaahan on tutkittu hyvin paljon ja käsitys tästä asunnottomuudesta johtuvista syistäkin on muuttunut ja se tulee tästä raportistakin kyllä ilmi. Asunnottomia on paljon myös, tai löytyy asunnottomista myös naisia ja nuoria. Ja tämä on erityisen huolestuttava piirre, että meillä on aika paljon nuoria, joilla esiintyy asunnottomuutta, puhun yleisesti. Asunnottomuutta ei myöskään voida pitää pelkästään päihteiden käyttäjän ongelma, vaan se voi olla tosiaan hyvin moninainen se syy. Syyt voivat olla esimerkiksi henkilökohtaiseen talouteen, päihteiden käyttöön tai mielenterveyteen tai elämänhallinnan ongelmiin. Alueella voi olla myös pulaa kohtuuhintaisista vuokra-asunnoista ja liittyy vähän tuohon edelliseen pykälään tämä huomio, tai tuetusta asumisesta. Valitettavasti maan hallituksen linjauksetkaan ei tule helpottamaan tätä tilannetta. Tietysti myös jokaisella ihmisellä on vastuu omasta elämästä ja taloudesta, se on täysin selvä asia, mutta kyllä meidän tulee myös tukitoimia osoittaa. Yksi selkeä asunnottomuuden vähentämiseen tarvittava toimi on sosiaali- ja terveyspalvelut, ja sekin tuosta raportista ilmeni, ja siellä etenkin päihde- ja mielenterveyspalvelut. Esimerkiksi moniammatilliset ja asiakkaan luo jalkautuvat toimintamallit sekä asumisneuvonta, asumisen sosiaaliohjaus ja taloussosiaalityö, joiden tuella asiakas saa tarvitsemansa yksilöllisen ohjauksen ja tukea asumiseen, elämänhallintaan ja talouden hallintaan liittyvissä asioissa. Kiitoksen ansaitsee myös tämäkin työ, mitä on nyt Kotkassa ruvettu tekemään, ja tässä ei todellakaan jää vähäiselle osalle tämä kuntien ja hyvinvointialueen yhteistyö. Ja senkin takia tässä kaupungissa tulee jatkossa kiinnittää huomiota asunnottomuuteen sekä näihin syihin ja monipuoliseen asumisen rakenteeseen, jotta saamme todellakin edullista asumista sekä hyviä sosiaali- ja terveyspalveluja. Asunnottomuusohjelma antaa kyllä hyvän kuvan tästä tilanteesta, mutta tilanne tulee ihan varmasti heikkenemään. Kiitos. Seuraava puheenvuoro Pia Hurtta, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. On erittäin hyvä, että Kotkassa on lähdetty ratkaisemaan tätä tämmöisen moniammatillisen työryhmän voimalla. Kuten tässä aikaisemmin valtuutettu Brask totesi, niin ongelma on myöskin monisyinen. Meillä on moniongelmaisia ihmisiä ja sitten täällä mainittiin myöskin tämä piiloasunnottomuus, joka myöskin kaipaa ratkaisua. Erittäin
hyvää työtä ja niin kuin tässä raportissa selviää, niin myöskin työtä täytyy jatkaa ja ei muuta kuin työn intoa sitten tälle työryhmälle. Kiitos. Minna Suomi, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Kiinnitin samaa asiaa huomiota, mihin valtuutettu Pirtilä, tämmöiseen avoimuusasiaan, että jos puhutaan niin kuin järjestelmävirheestä, niin mun mielestä valtuutetuilla olisi niin kuin oikeus tietää, minkälainen virhe on ollut kyseessä, just onko se valtakunnallinen vai paikallinen vai mikä virhe se semmoinen on. Ja ennen kaikkea sit se, että mistä ne rahat sitten on otettu, mitä on otettu. Että jos on jostain niin kuin löytynyt rahaa, niin kai se on sitten jostain muualta myös pois. Että semmoista ehkä niin kuin kritiikkinä, mutta siis muuten minusta tämä ohjelma on todella hyvä. Ja tästä on käytetty hyviä puheenvuoroja jo aikaisemmin ja varmaan kohta minun jälkeen käytetään myös hyviä puheenvuoroja. Mutta se, mihin itse kiinnitin huomioon tietysti ehkä työnikin kautta, niin tämä ohjelma tuo niin kuin hyvin esiin sen, että meillä niin kuin semmoinen kaikkein raskain päihdehoito, niin se on tietyllä tavalla niin kuin retuperällä. Ja niin semmoinen, että ei ehkä aina pystytä niin kuin vastaamaan siihen, milloin se ihminen olisi valmis ottaa sitä apua vastaan. Et puhutaan motivaatioikkunasta ja päihdeongelman prosessiluonteesta, ja jos niitä ei tunnisteta siellä, missä niin kun näitä ihmisiä kohdataan, niin asiat menee yleensä pieleen. Ymmärrän myös sen, että sellaiset vaikeasti asutettavat, jotka niin kun pistää vuokrakämppiään palasiksi, niin heille on todella vaikea niin kuin löytää asuntoja. Ja siinä mielessä mun mielestä niin kuin tämä meidän ohjelma ottaa hyvin huomioon sen, että pitäisi löytää niin kuin sitä päihteitä sallivaa asumista, koska se on ensisijaisen tärkeä niille ihmisille, jotta on se koti, jotta voisi edes olla pieni mahdollisuus mennä sitten asioissa eteenpäin. Se, mikä ilahduttaa kovasti, on se, että puututaan siihen, että katkot ja selviämisasemat puuttuu Etelä-Kymenlaaksosta. Se on myös itselleni tärkeä asia. Ja ehkä se semmoinen, että kaikkien pitää ymmärtää se, että päihtyneen ihmisen hoito ei koskaan kuulu putkaan. Se on aina terveydenhuollon asia. Ja putka ja katko ja selviämisasemat, niin ne ei kuitenkaan ole sitä asunnottomuuden hoitoa. Ja siinä mielessä sitten ihan yömajat ja tämmöiset matalan kynnyksen paikat, mistä ihmiset voi katon pään päälle saada, niin on niitä ensimmäisiä askeleita. Ja mun mielestä tässä ohjelmassa niitä otetaan hyvin huomioon. Se, mistä ilahduin todella paljon, kun huomasin, että kun Pohjois-Kymenlaaksossa on jo päiväkeskus, niin nytten meillekin kesällä 2025 tänne on Karhuvuoren suuntaan sitä päiväkeskusta suunnitteilla. Kiitos. Riikka Kinnunen, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. Kotkan asumisneuvontatyön tavoitteet ovat ajankohtaisia ja aivan keskeisiä, jotta voimme ennaltaehkäistä asunnottomuutta, talousvaikeuksien kasaantumista ja syrjäytymistä. Samalla vahvistamme arjen turvallisuutta, ihmisarvoa ja säästämme kaupungin resursseja. Tavoitteena on lisätä asumisneuvonnan saavutettavuutta erityisesti niiden kuntalaisten keskuudessa, jotka ovat kaikkein haavoittuvimmassa asemassa. Käytännössä nyt luomme perustaa verkkosivuja parantamalla, asumistietoesitettä laatimalla sekä viestintää vahvistamalla eri toimialoille ja järjestöihin. Saavutettavuutta parannamme myös eläkeläisjärjestöjen kanssa käynnistyvällä yhteistyöllä sekä palveluita viemällä sinne, missä ihmiset liikkuvat, eli esimerkiksi Ohjaamoon ja kohtaamisten keittiöön. On ilahduttavaa, että työtä tehdään meillä moniammatillisesti. Meillä on viikoittain kokoontuva nopean asuttamisen työryhmä sekä yleisemmällä tasolla toimiva laajempi asunnottomuustyöryhmä, jossa on mukana kaupungin eri toimialoja, hyvinvointialue, seurakunta, rikosseuraamuslaitos ja järjestöt. Tämä kaikki on tärkeää pohjatyötä, mutta tarvitaan lisäksi myös niitä konkreettisia asioita, eli lyhytaikaisia asuntoja akuuttiin asunnottomuuteen sekä selviämisasematoimintaa myös eteläiseen Kymenlaaksoon. Nuorten asemaan on kiinnitetty nyt ansaittua huomiota. Oppilaitosyhteistyötä tiivistetään, itsenäistyville nuorille tehdään sähköinen opas ja somekampanjoinnilla tavoitetaan nekin, joita perinteiset palvelut eivät tavoita. Pop-up-pisteet kauppakeskuksissa ja nuorten suosimissa paikoissa tuovat palvelut lähemmäs arkea.
Erityisen iloinen olen siitä, aivan kuten Minnakin, että päiväkeskustoiminta käynnistyy Karhuvuoressa kesällä. Se tuo kaivatun matalan kynnyksen paikan ihmisille, jotka tarvitsevat tukea arjessaan. Tämä on konkreettisia tekoja syrjäytymisen ehkäisemiseksi. Meidän asunnottomuusohjelman pitkän tähtäimen tavoitteena on poistaa asunnottomuus. Siinä myös todetaan, että lopulta asunnottomuus on ratkaistavissa vain yksilö kerrallaan. On siis tärkeää, että parannamme tiedotusta ja teemme systeemisesti muutoksia, mutta lopulta tavoitteeseen päästäksemme meidän tulee antaa riittävää tukea henkilö kerrallaan. Tavoite asunnottomuuden poistamisesta jaetaan myös valtiotasolla, ja se on osa myös Orpon hallitusohjelmaa. Tämä onkin hyvä esimerkki siitä, että sanat ohjelmatasolla eivät riitä, koska todellisuudessa meidän Kotkassa tekemistä toimista huolimatta tilanne ei tule parantumaan, vaan joudumme tekemään paljon työtä auttaaksemme yksilöitä, jotka nyt tipahtavat tukiverkosta läpi sosiaaliturvan ja asumistukien leikkausten takia. Vihreät tukevat lämpimästi aloitettua työskentelyä ja tavoitteiden edistämistä. Ne ovat inhimillisiä ja ennaltaehkäiseviä. Haluamme myös esittää kiitoksen ehkäisevän päihde- ja mielenterveystyön koordinaattorille Hanna-Kaisa Lähteelle, joka on oman työnsä ohella koordinoinut myös asunnottomuustyön kokonaisuutta. Kiitos. Ja sitten Juha Eerola, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, ikävä ja vakava aihe, mutta lähestyn kuitenkin edes hieman positiivisen kautta tätä. Silloin kun olen itse tässä valtuustossa aloittanut tammikuussa 2009, niin katselin tilastoja, Kotkassa oli yli 100 asunnotonta silloin, ja nyt kun katsoin, niin vähän reilu 20 on, en nyt väitä, että se on minun ansio, kun olen tässä valtuustossa ollut tai kenenkään muunkaan, mutta että kuitenkin positiiviseen suuntaan menty. Ainoa, mikä on niin kuin tavallaan katkaissut tämän positiivisen, oli nämä korona-aika ja korona-ajan nämä rajoitukset, mitä silloin säädettiin, niin silloin nähtiin jonkunnäköinen piikki, että vuosiin jatkunut asunnottomuuden lasku niin nousi sitten silloisten toimien seurauksena, mutta nyt taas ollaan tultu pikkasen niin kuin parempaa suuntaa, että tietysti joku voisi sanoa, että jokainen asunnoton on liikaa, ja niin kuin tässä äsken viitattiin Orpon hallituksen tavoitteisiinkin, niin se on niin kuin pitkäaikaisasunnottomuuden poistaminen. En nimittäin itse jaksa uskoa, että liikennekuolemat välttämättä loppuu ikinä, vaikka kuinka tehdään hyvää työtä, mutta ei myöskään asunnottomuus. Ainoa asunnoton, kenet olen itse henkilökohtaisesti elämäni aikana tuntenut, niin oli vapaaehtoisesta asunnoton, eikä halunnutkaan asua, koska joutui piilottelemaan erinäisiä viranomaisia. Sitten, että tämän tyyppistä valitettavasti tulee varmaan olemaan aina, vaikka me tehtäisiin minkä näköisiä toimia, mutta se ei tarkoita, etteikö niitä toimia tulisi tehdä. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 46 päätökseksi. Ja sitten siirrymme pykälään 47. Kuvaus Kotkan asunnottomuustilanteesta vuonna 2024 ja ARAn asunnottomuusraportti. Ja siellä on päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi ARAlle lähetetyn asunnottomuusraportin ja selvityksen asunnottomuustilanteesta Kotkassa vuonna 2024. Avaan asiasta keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee päätökseksi. Ja sitten siirrymme näihin valtuustoaloitteiden vastauksiin. Ja siellä on ensin pykälä 48. Vastaus valtuustoaloitteeseen hajusteiden käyttöön puututtava kouluissa. Ja siellä on esitys. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen hajusteiden käyttöön puututtava kouluissa. Avaan keskustelun ja Leena Kriinari, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät läsnäolijat. Ensinnäkin lämmin kiitos seikkaperäisestä vastauksesta, joka kertoi, mitä kaikkea koulu on tehnyt oppilaiden hyvinvoinnin eteen ja mitä vielä on tehtävissä
Kaikkia mainittuja mahdollisuuksia on kuitenkin jo kokeiltu dialogia myöten. Virallisesti kaikki Kotkan koulut on hajusteettomia. Keskustelu oppilaiden kanssa ei vain tunnu auttavan, pitää olla järeämpiä toimenpiteitä. Ymmärrän hyvin tämän dilemman. Oppilaan koulupäivää ei voi keskeyttää sen vuoksi, että hän tuoksuu liikaa. Oppilaalla on oikeus opetukseen, mutta sekä oppilaalla että henkilökunnalla on myös oikeus terveelliseen ja turvalliseen kouluympäristöön. Tämä saatu vastaus keskittyy kuitenkin vain oppilaiden hyvinvointiin. Työturvallisuuslain mukaan pitää myös turvata henkilökunnan hyvinvointi. Esimerkiksi Karhuvuoren koulussa on tehty paljon erilaisia asioita ongelman ratkaisemiseksi, mutta vastauksesta puuttuu kokonaan luottamushenkilön ja työsuojeluvaltuutetun lausunnot. Samoin työterveyden kanta puuttuu. Hajusteiden häiriökäyttö on suoraan verrattavissa pahoinpitelyyn. Oppilas suihkuttaa tietoisesti hajustetta välitunnilla, jotta seuraavan tunnin opetus peruuntuisi, kun altistunut opettaja joutuu perääntymään hajumuurin takia ja pahimmassa tapauksessa suoraan sairaalaan. Ja sijaisen odottelusta tulee mukavaa loppuaikaa. Tiedän, että tämä ongelma on vaikea, eikä sitä ole ratkaistu muuallakaan Suomessa, mutta Kotka voisi nyt yrittää eturintamassa tiukentaa linjaa ja ratkaista tämän asian. Esitän vastauksen palauttamista uudelleen valmisteluun. Tarja Rantaruikka, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Minusta tämä on erittäin hyvä aloite. Itsekin olen tästä kärsinyt monta kertaa ja mietitään, että tämä koskisi pelkästään yläkoulua, mutta kyllä se koskee jo alakouluakin. Eli jo 5. ja 6. luokan oppilaat käyttää valtavia määriä hajusteita ja siihen ei auta, vaikka ikkunat ja ovet on auki luokassa, se haju pysyy siellä pitkän aikaa. Ja minusta on asennekasvatusta, että meillähän on kuntosaleilla lukee, että tulee hajusteettomana teatterissa, konserteissa. Siellä aikuisia yritetään opettaa siihen, että huomioidaan ne, jotka näistä hajusteista kärsivät. Niin kyllä tämä voitaisiin aloittaa ihan hyvin jo alakoulun puolella tämä ja muutenkin koulussa. Ja jos siitä menee sitten sanomaan tai laittaa viestiä kotiin, niin siitä sitten se on perusoikeus käyttää hajusteita. Että tämän takia tässä on nyt vähän vaikea tilanne, että pitääkö kaikesta aina olla joku ohjeistus, mutta valitettavasti nykypäivänä lapset ja vanhemmat tietää oikeutensa ja tiedetään, että myös lapsissa on paljon astmaatikkoja ja muita, niin onko heille sitten oikein se, että joutuvat olemaan niissä hajusteissa ja poistumaan luokasta. Ja samoin opettajat, että kyllä tämä oli erittäin hyvä aloite. Pekka Posti. Ja sitten seuraavat puheenvuorot pitää liittyä tähän palautusesityksien. Liittyykö siihen, Pekka? No vähän mutkan kautta. Kyllä. Anteeksi, liittyykö vai ei? Ei liity. No ei suoranaisesti. Ei suoranaisesti. No niin. Nyt on tehty siis palautusesitys ja sitä on kannatettu. Eli esitetty, että lähetetään uudelleen valmisteluun ja sitä on kannatettu. Ja nyt siihen ei ole muita puheenvuoroja, joten äänestämme asiasta. Oliko se Greenerin vai vihreiden? Se palautusehdotus. Niin, olemmeko yksimielisiä, että palautetaan? Ei olla. Näin tuolla ymmärretään. Ei olla yksimielisiä tästä palautuksesta, joten äänestämme. Eli asiallinen käsittely on jaa ja sitten uudelleen valmisteluun siirtyminen on ei. Onko ymmärretty? Onko se termi asiallinen? Käsittelyn jatkaminen just. Käsittelyn jatkaminen on jaa
ja uudelleenvalmistelu on ei. Ja voidaan äänestää. – 51 äänestänyt, joten kyllä on 4, ei on 46, joten tämä valtuustoaloite siirtyy uudelleen valmisteluun. Näin. Hetkinen tekninen tauko taas. Voidaan sitten jatkaa, eli tämä pykälä 48 on käsitelty ja uudelleen Pekala on puheenvuoro. Ole hyvä. Minulla olisi ollut aika tärkeä juttu. Tässä yhteydessä sitten voit käyttää puheenvuoron, kun tulee uudelleen käsittelyyn. Ymmärsitkö? Asia selvä. Eli pykälä 48 on loppuun käsitelty. Se vastaus siirtyy uudelleen valmisteluun. 49. Vastaus valtuustoaloitteeseen kioski- ja kauppatoiminnasta Sapokan tankkauspisteellä. Ja kaupunginhallitus esittää, kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen kioski- ja kauppatoiminnasta Sapokan tankkauspisteellä. Avaan keskustelun. Anne Heikkilä, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Valtuustoaloite on tehty 3 vuotta sitten ja muutama asia tässä on matkan varrella muuttunut ja halusin tuoda nämä asiat esille. Eli tässä reilu kuukausi sitten Kursorin toimitusjohtaja David Lindström kertoi, kuinka Kursorilla on yhtenä semmoisena matkailuasiana myös tämmöinen venematkailun kehittäminen Helsingistä itään. Me tiedetään, että Helsingistä kun lähtee matkailuveneiden kanssa kesälomareissuilla, niin melkein sinne länteen suunnistetaan ja tämä itäinen alue jää aika lailla vähäiseksi. Ja sen takia yhtenä ajatuksena oli, että Sapokkaa saataisiin jonkinnäköistä tämmöistä kauppatoimintaa. No, se on hyvä, että Kursori vie asiaa eteenpäin, mutta erittäin iloinen olen, että viikonloppuna sitten kuulin, että Meriniemen alakertaan entiseen Marineeroon sinne on tulossa minimarket. Eli se tulee nyt sitten tämän tällaisen tarpeen tyydyttämään varmaan, mutta ehkä yksi asia, mitä kaupunki voisi sitten suunnitella, niin on se, että jotta myös niiden meidän kotkalaisten, saarelaisten mahdollisuus pistäytyä siellä minimarketissa olisi helpompaa, niin varmaan jonkunnäköinen pistäytymislaituri voisi sinne olla mahdollisuus saada. Kiitos. Kiitos. Ei muita puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 49 päätökseksi. Sitten pykälä 50. Vastaus valtuustoaloitteeseen Tiutisen Huvilaniemen venesatamasta. Ja siellä on esitys. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Tiutisen
Huvilaniemen venesatama. Ja avaan asiasta keskustelun. Jari Elo, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Arvon valtuutetut. Tämä aloite on tehty vuonna 2021 ja ehkä se aloitteen teksti ei ollut niin viimeisen päälle, mutta että siinä oli ajatus, että kun sinne on jätetty tämmöinen viimeistelemätön paikka silloin, kun kaupunki alkoi lopettaa näitä venesatamoita ja se on niin kuin siellä ihan tyhjillään, niin ajatus oli siinä, että saataisiin sinne laituri, josta perustettaisiin yhtymälaituri ja laiturin ylläpitäjät pitäisi laiturista huolta ja tietysti kaupungille maksaisi mahdollisesti vesialueista vuokraa. Ja sitten toinen ajatus siinä oli, että saataisiin kesäaikaa Jokipuistoon menemä tuurimoottoriristeily sekä kaupungin ympäri kulkeva tuurimoottoriristeily siihen laiturin päällä tehtävään laiturin pysähtymään ja näin turistit pääsisivät just niin kuin tänne itäiselle Suomelle lähden matkailutiutiseen tutustumaan. Ja no ei siinä mitään, ehkä sanaa korostan, niin tulevaisuudessa aika näyttää, meillä on yksi yksittäinen henkilö investoimassa siihen paikkaan, alkaa tekemään bisnestä. Kiitos. Ei muita puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 50 päätökseksi. Ja sitten pykälä 51. Vastaus valtuustoaloitteeseen Kotkan kaupungin omistamien Metso-sertifioitujen metsien suojelusta. Ja esitys kuuluu: kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Metso-sertifioitujen metsien suojelusta. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupungin hallituksen esitys tulee pykälän 51 päätökseksi. Ja siirrytään 52. Vastaus valtuustoaloitteeseen Kyminlinnan yhteiskunnan yhteiseksi asiaksi. Ja päätösesitys: kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Kyminlinnan yhteiskunnan yhteiseksi asiaksi. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Tarja Rantaruikka, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Haluan antaa kehut demareiden ryhmälle, että olette näin hienon aloitteen tehnyt ja voisin puhua tästä aiheesta tunnin, mutta säästän teidät kuitenkin täältä. Mutta todellakin hienoa, että tämä asia on nyt kähtänyt eteenpäin ja Kyminlinnan luovutus kaupungille olisi tässä etenemässä. Ja ken haluaa sinne tulla vierailemaan, niin minun yhteyttä vaikka sähköpostilla, niin näytän siellä teille kaikki Kyminlinnan hienot paikat. Ja kiitoksia tästä aloitteesta. Ei muita puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee pykälä 52 päätökseksi. Ja sitten pykälä 53. Vastaus valtuustoaloitteeseen Kotkansaarelta itään suuntautuvan sillan rakentamisen selvittämiseksi. Ja siellä on esitys: kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Kotkansaarelta itään suuntautuvan sillan rakentamisen selvittäminen. Avaan asiasta keskustelun ja Joona Mielonen, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Hienoa saada tämäkin saaga päätökseen ja vielä ihan hienosti. Tämä mun valtuustoaloitehan ei ole ehdottanut sillan rakentamista Kotkansaarelta itään, vaikka joissakin aina otsikoissa tunnutaan vähän oikaisevan, vaan se esitti, että Kotkansaarelta itään suuntautuvan siltayhteyden ja linjausvaihtoehtojen tarkempaa selvittämistä. Kuitenkin se ensimmäinen vastaus, joka silloinen tekninen johtaja antoi, totesi, että silta on liian kallis, ja se oli käytännössä se vastaus. Ja sitähän ei käynyt kiistäminen, mutta se osoitti, että tähän aloitteeseen ei silloin vastattu tai se oli ymmärretty väärin. Ja silloin hallitus päätti yksimielisesti sen palauttaa valmisteluun ja se loppujen lopuksi päätyi sitten oikeaan osoitteeseen, eli tuonne kaupunkisuunnitteluun. Ja kaupunkisuunnittelun johtaja Hannoselta ollaan nyt saatu sitten kelvollinen vastaus. Tähtäinhän on ollut tällä aloitteella saada silta varauskaavaan, sillä tällä hetkellä meillä on kaavoissa merkityt yhteystarpeet,
Mutta sitten toisaalta kaavassa on huomioitu ainoastaan meren ali kulkeva tunneli. Ja kun ihmiset tuhahtelee, että tämä silta-ajatus on äärimmäisen epärealistinen, niin ei se ole kyllä näemmä ennenkään haitannut. Kaavaahan tehdään 10, ellei jopa 100 vuoden perspektiivillä, ja sen takia mun mielestä on järkevää pitää kaikki mahdollisuudet auki. Kukaan meistä ei tiedä, minkälaisessa maailmassa me eletään 10 tai 50 vuoden tai 100 vuoden päästä. Tämän aloitteen ajatus sillan kustannuksien selvittämisestä, minä myönnän, että se on ollut ehkä vähän hötkyilevä. Tässä kohtaa se olisi liian aikaista ja en missään nimessä haluiskaan, että siihen laitetaan 100 000 euroa, että me selvitetään, kuinka paljon nyt maksaa silta, joka me ehkä rakennetaan 70 vuoden päästä. Koska sellaisella tiedolla me ei tehdä tässä kohtaa mitään, mutta muut tarpeet on hyvä selvittää. Ja tämän vastauksen mukaan tänä vuonna käynnistettävän Itäisen Kotkan yleiskaavan yhteydessä näitä yhteistarpeita tultaisiin tarkastelemaan. Eli näin osa aloitteessa esitetyistä selvityksen kohteista tulee sen myötä näillä näkymin tutkituksi, mikä on hyvä asia. Joten minä tyydyn aloitteen tekijänä tähän vastaukseen ja ihan hymyissä suin. Jari Elo, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja kiitos valtuutettu Mieloselle erittäin hyvästä aloitteesta. Silta olisi kova juttu ja niin kuin puhuit siinä tunnelin varauksesta siellä Kantasatamassa, niin no en tiedä toteutuuko. Silta olisi kyllä parempi, näkisin siinä positiivisia puolia omalta ja muidenkin kohdalta, niin kuin työmatkaliikenne itsellänikin varmaan siirtyisi autosta polkupyörään Kotkansaarelle. Siinä ottaisin mukaan nämä terveydelliset jutut. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 53 päätökseksi. Ja sitten siirrytään pykälän 54. Vastaus valtuustoaloitteeseen Pölyttäjäniitty kautta mikrometsän rakentaminen Mussaloon. Ja esitys kuuluu: kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Pölyttäjäniityn mikrometsän rakentaminen Mussaloon. Avaan keskustelun. Tiina Montonen, ole hyvä. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, kiitämme myönteisestä vastauksesta Pölyttäjäniitty-aloitteeseemme. Mussalon Haraholman puistoon tuleva mikrometsä on mielenkiintoinen hanke kokonaisuudessaan ja tuo esiin kaupungin ilmasto-ohjelman tavoitteita, lisätä hiilensidontaa sekä vahvistaa maaperän hiilivarastoja. Myös osallisuus on hankkeessa huomioitu mukavalla tavalla kaupunkilaisille avoimella monimuotoisuuskävelyllä ja opastuksella luonnonkasvien siementen keräykseen niittyaluetta varten. Toivottavasti jatkossa pölyttäjäniittyjä tai pölyttäjille ystävällisiä alueita syntyy muuallekin kaupunkiin, kuten teiden varsille, puistoihin, taloyhtiöiden ja omakotitalojen pihoille sekä parvekkeille. Kaikki voimme tehdä sen eteen jotakin. Siksi toivoimme aloitteemme yhteydessä ohjeistusta asukkaille siitä, millä edellytyksillä rakennusten omistajat ja taloyhtiöt voisivat perustaa omille tonteilleen vastaavia pölyttäjille tarkoitettuja alueita. Toivotaan, että se voitaisiin myöhemmin saada. Pölyttäjäkantojen heikentymisen syynä on elinympäristöjen väheneminen. Pölyttäjien ansiosta meidän ruokavalikoimamme on laajempi ja elintarvikkeet parempilaatuisia. Jos erilaisia pölyttäjiä ei ole riittävästi, sato uhkaa heiketä jopa osittain dramaattisesti. Me tarvitsemme pölyttäjiä ja pölyttäjät tarvitsevat meitä. Henri Herranen, ole hyvä. Että kaupunki panostaa näihin puistoalueihin jatkuvasti, mutta edelleen korostan sitä, että tasavertaisuutta täällä tiettyjä asuinalueet, voisin sanoa, että syrjitään suoraan. Edelleen en vedä kotiin päin, mutta Turvala Hovila-alueella kaupunki on edelleen muuttanut sieltä näiden kyseisten puistoalueiden statusta, jolloin siellä nyt ei kaupungilla ole sitten muka mitään velvoitetta
ajaa nurmikoita, että se on tällä hetkellä pöllyttäjäniittyjä. Että ne on ihan hirveän näköisiä, jos ei niitä kaupunkilaiset itse omakustanteisesti hoitaisi. Että edelleen rahaa jaetaan kaikenlaisiin asioihin, mutta että tasaisesti ympäri Kotkaa kaikki alueet on ihan samanarvoisia. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen vastaus tulee pykälän 54 päätökseksi. Ja sitten on pykälä 55, vastaus valtuustoaloitteeseen joukkoliikenteen järjestämisestä. Ja siellä on esitys. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi joukkoliikennejaoston käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen joukkoliikenteen järjestäminen. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 55 päätökseksi. Ja sitten täällä on pykälä 56. Vastaus valtuustoaloitteeseen koululuokkien ilmaisista joukkoliikennematkoista. Ja kaupunginhallituksen esitys on: kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi joukkoliikennejaoston käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen koululuokkien ilmaiset joukkoliikennematkat. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 56 vastaukseksi. Ja sitten pykälä 57. Onko valtuustoaloitteita? Ei ole, joten pykälä 57 on käsitelty ja kokous on päättynyt. Kiitoksia hyvin paljon. Kiitos kärsivällisyydestä kaikille. Tämähän menee.